Maaliskuun 27. päivänä vuonna 1970 se itsemän maailma todisti lentoliikenteen historian tuhoisinta onnettomuutta. Teneriffan saarella Los Rodeosin lentoasemalla 2 massiivista jumbojettiä, KLM:n lento 4805 ja Pan Amin lento 1736 olivat kohtalokkaalla törmäyskurssilla. Se, miksi nämä 2 konetta päätyivät samalle kiitotielle, on tarina, joka koostuu inhimillisistä virheistä, väärinkäsityksistä ja kohtalon ironisesta julmuudesta. Tämä on Teneriffan lento-onnettomuuden tarina. Kaikki alkoi, kun Gran Canarian lentoasemalla tapahtui pommiuhkaus, joka pakotti lukuisat koneet, mukaan lukien KLM:n ja Pan Amin lennot, laskeutumaan Teneriffalle. Tämä pieni saari ei ollut valmistautunut näin suureen lentoliikenteen ruuhkaan. Lentokoneet tukkeutuivat asematasolle, ja kun pommiuhkaus lopulta todettiin perättömäksi, kaikki kiirehtivät takaisin ilmaan. Mutta silloin alkoi tapahtumasarja, joka johti tragediaan. Sää Teneriffalla oli muuttunut. Paksu sumu peitti kiitotien ja näkyvyys oli vain muutamia satoja metrejä. Radioliikenne oli sekavaa, koska useat koneet yrittivät koordinoida lähtöään samaan aikaan. Tämä oli kohtalokasta. KLM:n kapteeni, kokenut ja arvostettu lentäjä Jacob Veldhuisen van Zanten teki ratkaisevan virheen. Hän oli pitkän odotuksen vuoksi hermostunut ja halusi saada koneensa mahdollisimman nopeasti matkaan. Kun lennonjohto antoi ohjeita, viestintä meni sekaisin. KLM:n lentäjä uskoi saaneensa luvan nousta, mutta todellisuudessa Pan Amin kone oli yhä kiitotiellä. Samalla Pan Amin lentäjät yrittivät selvittää sumun läpi, missä heidän koneensa tarkalleen ottaen oli. He eivät olleet ehtineet poistua kiitotieltä ajoissa. Viime hetkellä Pan Amin kapteeni näki, kuinka KLM:n kone tuli kohti heitä valtavalla voimalla. Pan Amin lentäjät yrittivät kääntyä pois, mutta liian myöhään. KLM:n kone oli jo nousussa, mutta sen vatsa iskeytyi Pan Amin koneeseen. Katastrofi oli väistämätön. KLM:n Boeing 747 räjähti tulimerkki välittömästi ja Pan Amin kone syttyi tuleen sekunneissa. Tuloksena oli kauhistuttava tragedia. Kaikki 248 KLM:n matkustajaa ja miehistön jäsentä menehtyivät. Pan Amin koneesta selvisi vain 61 ihmistä, he, jotka onnistuivat pakenemaan ennen kuin liekit nielaisivat kaiken. Yhteensä 583 ihmistä kuoli, mikä tekee tästä kaikkien aikojen pahimman lentoonnettomuuden, johon ei liittynyt terrorismia. Miten näin pystyikään käymään? Virallinen tutkinta osoitti, että suurin syy onnettomuuteen oli KLM:n kapteenin virhearvio ja lennonjohdon epäselvä viestintä. Myös stressi, huono näkyvyys ja radioviestinnän väärinymmärrykset vaikuttivat tapahtumien kulkuun. Tämän tapauksen jälkeen lentoturvallisuutta muutettiin radikaalisti. Standardoitu radioviestintä, miehistön jäsenten oikeus, kyseenalaistaa kapteenin päätökset ja paremmat ohjaamo- ja lennonjohtomenetelmät otettiin käyttöön, jotta vastaava tragedia ei toistuisi. Teneriffan onnettomuus muistuttaa meitä siitä, kuinka pienet virheet ja olosuhteet voivat kasautua kohtalokkaaksi vyyhdeksi. Lentoliikenne on tänään turvallisempaa kuin koskaan, mutta tämä tragedia opetti koko maailmalle kalliisti, kuinka tärkeitä tarkkuus ja viestintä ovat ilmailussa.
Tämä oli Teneriffan lentoonnettomuuden tarina. Jos pidit videosta, muista tilata kanava ja painaa tykkäysnappia. Nähdään seuraavassa videossa. Pysykää turvassa.